haravaa kaikille meidän läsen nimi on Jon Tuloksia. Ja ne me tullaan kuuntelemaan pari. Ja video aiheena on somepäivä. Joo, tänä on sometäyteinen päivä. Mä teen erilaisia videoita tänään. Kuvailen pelivideoita ja nimeitä ja laulu, treeniä ja kitaravideo ja TikTok-videoita. Joo. Tänä on oikein somen päivä. Ja. Joo. Näin on. Joo. Näin on. Mä tein äsken muutama TikTokikin ja viikonlopun jälkeen. Viikonloppu näin on näitä TikTok-kailut. Niin mä en tiedä, että mä nyt herätän sen. Niin. Sitten ja tehdään taas joka päivä TikTokia. Et joo. Joo. Joo, näin on. Somemittainen päivä. Ja joo. Vaikka työpäivä. Niin joo. Katkaiseekin puolet niistä. Aina ehkä 9, 11, 12. Aina ei. 3 tuntia katkaisee. Kun mä pääsen aina yhdeltä, niin se on sitten 3 tuntia ilman somea. No loppuillasta on aikaa tehdä somea. Et, joo. Näin on. Joo. Mut joo. Se on sitten moro. Tila. Nyt on toukokuu, niin tila.